Nyt meillä pitäisi olla puhelimessa kansallisen kivääriyhdistyksen puheenjohtaja Runo K. Kurko. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tuo uusi aselaki-uudistus, se herättää aika paljon tunteita. Mikä teitä näin kivääriyhdistyksen puheenjohtajana niin tässä aselain uudistuksessa eniten kismittää? No eniten luonnollisesti se, että tämä on valmisteltu täysin ilman asiantuntija-apua, eli pelkästään virkamiestyönä. Mitkä tässä ovat mielestäni ne lakiuudistuksen suurimmat epäkohdat? No suurin epäkohta on luonnollisesti tämä kotietsintä. Siinä käytetään virheellistä nimitystä kotitarkastus, mutta sellaista Suomen laki ei tunne, vaan pakkokeinolain mukaan kyseessä on aina kotietsintä. Eli teidän tulkintanne on se, että tässä aselain uudistuksessa ollaan menossa sellaista tietä, joka olisi perustuslain vastainen? Kyllä. Tämä koskettaa suoraan noin 670 000 kansalaista ja sen lisäksi heidän perheitään, eli noin puolta koko Suomen väkiluvusta. No, ymmärtääkseni aiotte kokoontua huomenna pohtimaan toimenpiteitä tätä lakiesitystä vastaan muiden aseharrastajien edunvalvojien kanssa. Minkälaisia toimenpiteitä aiotte esittää? No, meillä on tarkoitus esittää hallitukselle, että koko esitys pyydetään takaisin, koska se pitäisi valmistella uudelleen. Siinä on niin paljon muitakin virheellisyyksiä. Kiitoksia oikein paljon Runo K. Kurko, ja tähän asiaan palataan siis ennen kello 8. Puhutaan tuosta aselain uudistuksesta enemmänkin, ja silloin meillä on vieraana poliisiylijohtaja Mikko Paatero. Aselain tuleva uudistus on herättänyt paljon keskustelua ja paljon myös ristiriitaisia tunteita, varsinkin aseharrastajien keskuudessa. Eräät aseiden harrastajien edustajista pitävät lain valmistelua puutteellisena, lakiesitystä itsessään perustuslain vastaisena. Meillä on vieraana poliisiylijohtaja Mikko Paatero. Mitä mieltä te olette näistä kommenteista, jotka tässä julkisessa keskustelussa ovat tulleet esiin? No, sanoisin, että niiden yleispiirre on ihan ymmärrettävä, mutta tämä perustuslain mukaisuus on kyllä etukäteen jo selvitetty ja sen tyyppistä ongelmaa tässä ei ainakaan pitäisi olla. Niin, aseharrastajien mielestä tämä liittyy nimenomaan siihen, että poliisilla olisi oikeus mennä asuntoihin, tehdä niin sanotusti kotikäyntejä, mutta tässä ei siis ole ristiriitaa. Niin, poliisin oikeus tämän säännöksen esityksen mukaan on vain yhdessä sopimalla asunnonomistajan kanssa mennä sisälle, eli poliisi ei sinne väkisin mene tämän säännöksen perusteella. Ja mikä merkitys sillä sitten on, jos tämä asunnonomistaja ei halua, että poliisi sinne tulee, niin sitä sitten harkitaan sen lupamenettelyn yhteydessä, mutta ei poliisi mitään raamit kaulassa sinne sisälle mene. Niin, tuossa mainitsitte siitä, että on ihan ymmärrettävää, että osa aseharrastajista on suivaantunut. Minkä takia uskotte, että osa tosiaan aseharrastajien edustajista, mikä heitä niin paljon kismittää? No, mä luulen, että tässä on kyllä väärinkäsityksistäkin osittain kysymys. Nythän on vasta aselaki 1, jossa aika vähän säännöksiä vielä on loppujen lopuksi olemassa. Uskoisin, että suuremmat kiistakysymykset tulevat vasta siellä aselaki 2, joka eduskuntaan menee ehkä noin vuoden päästä, ja siellä puhutaan vanhoista luvista ja niin päin pois. Kyllä minuakin vähän on yllättänyt tämä kiivaus tässä yhteydessä. Minkä takia uusi aselaki tarvitaan? Kyllä se varmaan tarvitaan monestakin syystä. EU:n asedirektiivi on olemassa ja sitä pitää saada voimaan myös Suomella kaikissa oloissa. Ja tosiasia vaan on se, että kun meillä oli Jokelan ja Kauhajoen tapahtumat ja monta muuta yksittäistä tapahtumaa, niin jotain myös lainsäädännöllä pitää tehdä. Toisaalta on niinkin, että me halutaan yhdenmukaistaa asioita ja uskoisin, että kun tietyt ohjetasot nostetaan lakitasoisiksi säännöksiksi, niin silloin tämä yhdenmukaisuuskin tulee olemaan parempi, jota myös on arvosteltu aika voimakkaasti. Ja tarkoitus ilmeisesti on myös se, että jos ajatellaan, että taustalla ovat nämä muun muassa Jokelan ja Kauhajoen tragediat, niin kyse ei kuitenkaan siitä, että tällä yritetään pelkästään vaikuttaa, vaan tämä on vain osa niitä seurauksia. Se on ilman muuta vain osa, ja ei kukaan voi olla niin lapsellinenkaan, että kuvittelisi, että Kauhajoen ja Jokelan tapauksia ratkottaisiin pelkästään aselainsäädännöllä. Mutta kyllä, jos maailmaa katsotaan myös, niin kyllä on paljon radikaaleihin ratkaisuihin on myös muualla päädytty kuin mitä nyt tämä esitys on. Suomi on ollut aseharrastajille aika suopea maa tähän asti aselakiensa ja ohjeidensa puolesta. Mitkä ovat ne
lain ydinkohdat, joita tullaan tässä kiristämään, jotka todella tarvitsevat kiristystä? No, tämän ehdotuksen mukaan, josta siis eduskunta sitten aikanaan päättää, niin ehkä ne on ne, mitkä kohdistuvat käsiaseisiin, niiden määräaikaisuuksiin, siitä, että ampumaseurojen jäsenyys edellytetään ja tämmöinen harrastuneisuuden todistaminen. Lähinnä se, että henkilön ominaisuuksia myös tarkastellaisiin tarkemmin. Ne on kyllä jo nytkin ohjeessa aika pitkälle vietyjä, mutta sitä puolta edelleen halutaan nimenomaan tarkistaa se, että ne, joille myönnetään luvat, ovat sellaisia, jotka nyt sitten hallitsevat sen aseen käytön. Onko myös muita syitä näihin lakiuudistuksiin, jotka nyt ovat valmisteilla, kuin pelkästään nämä tragediat, joita meillä on tapahtunut? Ilman muuta se on myös, että niin kuin sanoin, niin erittäin tärkeää on minusta, että pääsäännöt ovat lakitasoisia. Nyt aika paljon joudutaan ohjeiden kautta menemään eteenpäin. Pidän sitä myös erittäin tärkeänä tavoitteena. Missä muodossa laki tulee eduskunnan käsittelyyn, missä vaiheessa? Se tulee varmasti ihan syyskuun puolenvälin korvissa. Alkaa varmaan lähetekeskustelu ja varmasti varsin monipuolista keskustelua on odotettavissa. Ja ilmeisesti myös pyritään, että kaikki saavat itsensä kuulluksi. Vaikuttaa hieman siltä, että tässä tapauksessa osa näistä ristiriitaisista tunteista johtuu siitä, että esimerkiksi aseharrastajien edustajia ei vain ole kuultu, tai näin he ainakin tuntuvat kokevan. Näin minullakin on kerrottu ja toivottavasti jatkossa, tai toivottavasti siitä varmaan minäkin pidän huolen, että kun aselaki 2 tehdään, niin varmasti kuullaan tarpeeksi. No, kansallisen kivääriyhdistyksen mukaan aseharrastajien edunvalvontatahot kokoontuvat huomenna ja heidän tarkoituksenaan on jollain tavalla onnistua estämään aselain uudistus tässä muodossa. Millaisena koette tämän kaltaisen painostuksen? No, se on minusta tämäkin luonnollista toimintaa tässä yhdessä. Mä vaan toivon, että kun he miettivät näitä, he myös miettivät sitä, mikä tässä on kuitenkin perusta. Se on se, että turvallisuutta pyritään parantamaan ja toivoisin, että he ainakin muistavat sen. Kiitoksia oikein paljon vierailusta poliisiylijohtaja Mikko Paatero. Kiitoksia.